Tän videon mukaan 80% itkee tässä videossa. Okei. Mä katson, kuuluuks mä 20 vai 80%. Te voitte kaikki veikata kumpaa näistä kategorioista kuuluu. Kuuluuks mä sen 80%, jotka pillittää itsensä tohon lattialle, vai siihen 20%, jotka katsoo jotain silleen, että hei, tää ei herätä musta mitään tunteita. Mä en tarkoita sitä, että jos sä et itke, niin se ei herätä susta tunteita, mutta niin, happy battle. Erikoiset tarjoajat luo erikoisia ihmisiä. On yksi heistä aina videota, silti väsää. Nuori tyylikäs ja luulet olevas joku Ed Speaks. Sanoin, en mä tiedä, mutta jotain sama meissä on silti. Tää ei tuu poistu täältä koskaan. Wow, videot on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä tubesi aina uppaa, koska wow, videot on ikuisia. Wow, wow, videot on ikuisia. Täällä jälleen tupesuppan videot perän jälkeen. Kutsustrikkeriksi kuka muukaan uppaa tälleen. Ei yhtään kivoja videoita. Eikä mikään livestream, hei. Katsojat paineita kommenteissa korottaa, kun väsään tube-videoita, mut siis saa odottaa. Tykkääksi huoran rakastaneilla tubessa, uppaajat tienaa samalla lentää unessa. Kyllä kampissa tuulamas masseja, jotta tienaa päivän tubessa. Suota mulkata, tää on vaan mun tapa, vaikka PayPal-tili näyttäis vaan miinusta. Tää ei tuu poistu täältä koskaan, wow, videot on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä tubesi aina uppaa, koska wow, videot on ikuisia. Wow, wow. Silti YouTube-kommesti vaan onnitteli. Joudun kirjoittaa niin marin ja parin kympisekin. Jatkun videota, korkkasin Bollingerin. Perin YouTube-perinnön, kiitos isille siitä. Anna mulle kartano, tää Helsinki ei riitä. Jo junnuna kun oltiin kun tulossa rällää. Joka ilta rivas Octopusi 8M. Videot on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä tubesi aina uppaa, koska wow, videot on ikuisia. Wow, wow, videot on ikuisia. Ja hei, jos tykkäsit tästä videosta, muista tehdä peukku tohon noin. Mä arvostan sitä tosi paljon.